Moikka! Mun nimi on Irene ja tervetuloa mun kanavalle. Tänään mun kanavalla me juhlitaan. Arvatkaapa miksi? Siksi, koska mä sain tänään vihdoinkin työn! Mä valmistuin viime vuonna medianomiksi. Sen jälkeen mulla oli yksi määräaikainen työsuhde, joka päättyi hetki sitten. Joskus maaliskuun 22. päivä taisi olla, kun se päättyi. Ja sen jälkeen mä oon tehnyt vaan iltaisin vähän juontajan töitä, mut muuten ollut työttömänä. Ja nyt mä vihdoinkin sain työn! Joten tänään me juhlitaan. Mutta te varmaan nyt ihmettelette, että miksi mulla on tässä just tällaisia random ruokia. Mulla on nimittäin tällaisia Miracle Fruities pillereitä. Mä pistän nyt saman tien nämä pillerit mun suuhun, nyt mä pääsen bilettään. Nää näyttää tältä. Pistetään pilleri huuhun. Nämä siis sekoittaa mun makuaistin. Muuttaa kaiken kirpeän makeaksi. Otetaan saman tien 2. I'm not here to fuck spiders. Mä en tiedä saanko mä puhua nää suussa, koska nää ei tunnu liukenemaan. Palataan hei astialle, kun nää on liuennut. No niin, nyt on lääkkeet nielty. Aloitetaan sitten. Tässä on siis lemon, ei kun mikä tää on, lime. Holy shit! Siis tää on supermakeeta. Ei ois uskonut. Mä koko ajan ihan sata varmaa, että nää ei todellakaan tuu toimimaan. Että mitä mä sitten keksin, kun tää video meneekin ihan pilalle? Sitruunaa. Siis tää on ihan uskomatonta. Tää maistuu niinku... Tässä on jännä niinku... Tää ei niinku muistuta enää sitruunaa ollenkaan. Tää on niinku appelsiini, mut kuitenkin sitten ihan eri makuinen. Holy shit! Okei. Greippiähän kuuluu sit syödä lusikalla tälleen näin. Et ne ihmiset, jotka syö tätä kuin appelsiinia, niin niihin ei voi luottaa. Ihan kiva aamupala silleen. Vedä sitruuna aamupalaksi. Apua. Okei, no greippi maistuu kyllä ihan greipillä. Mitä ihmettä? Mut tääkään ei oo yhtään hapanta. Tää on ihan makeeta. Okei. Mitäs mansikka? Oli melkein vähän liian makee. Ihan niinku söis jotain. Siis tää on niin jännää. Mut hei. Koska nyt on juhlat, koska mulla on työpaikka, niin pitäähän meidän nyt juoda vähän viiniäkin. Nimittäin omenaviinietikka. Tää tekee tosi hyvää varmaan elimistölle. Mut hei, kippis mun työlle, onnea mun omaan uuteen hienoon elämään. Tää on hyväks muuten iholle. Okei, tossa ei ollut mitään järkeä. Vaikka tää ei tunnu suussa pahalta, niin se tuntuu pahalta kurkussa. Sitten mut mun ihan kyyneleet silmiin. Okei, mä en juo enää. Oikeesti mut lähtee näkö. Mä aika harvoin ite syö tabaskoa silleen niinku muuten vaan. Laitetaan kunnolla kerran. Oletko mä kuolee? Mä kuolen oikeesti. Toi ei niinku maistu vahvalta. Ei voi sit se polttaa jälkikäteen.
Maistuu ihan makeelle, mutta sitten toisaalta, tää on hyvin oikeesti hyvin helvetti. Ai niin, kirjoitetaan itseämme vielä vähän, kun mulla on tässä sipuli. Saapa. Tää ei ollut yhtään hyvä idea. Mä en tiedä näettekö te, mut... Nyt mun meikit meni sitten ihan pilalle. Eli sipuli on siis tosi hyvä. Ai niin, sitten mä ostin oikein sellaisen saakeli extra dry hapokkaan siiderin. Hei nyt kuitenkin hei kuitenkin. Mulla on työ. Ei saatan. Hitto toi on paha. Mä jotenkin tiedän, että sopiiks tuolla raaka sipuli ja siideri yhteen. Tää on todella makeeta. Saadaan vielä. Tumma laageri. Tän piti maistua kans jotenkin jännälle. Tsikoka! Miksi kaikki maistuu paskalle? Pitäisikö tää loppuvideolla vaan katsoa tällaista hengailua, koska nää maistuu ihan hirveeltä. Toi ei ole yhtään hyvä. Mansikat on kyllä, nää on siis ihan niinku seis niinku... Nää on upotettu johonkin makeutusaineeseen. Ehkä, no on vähän liian makea kyllä. Mutta ai niin mä en maistanut tätä. Chunkkysalsaa. Tää saattaa ehkä jopa maistuukin joltain. Ai niin, mulla on tossa totakin. Vitsi mä oon semmonen kiirehtijä muija. Mä en ikinä maistanut näitä, joita mä en tiedä miltä nää maistuu oikeesti. Mut kaupassa oli tällaisia spanska oliive med citronfylling. Espanjalaisia tällaisia oliiveneitä. Sitruunatäytää. Tuo alkaa vähän feidautua jo toi maku kyllä suusta. Mikä on aika dilledongia, koska kuitenkin tuo maksoi joku 20 €. Paitsi että onhan tuolla 8 pillerin jäljellä vielä. Tää on ihan makeet. Hyi saata. Well, what can you expect toisaalta? Sitruuna. Fucking yes. Lime. Mikä parempi. Tää. Hirveetä kuraa. Tämä. Ihan hirveetä. Sipuli hirveetä. Eli oikeastaan hyvät oli tässä. Tällä hetkellä on tämä sitruuna ja lime. Greippi ei oikein sillai muuttunut. Se greipin maku oli silleen niinku tunnistettavissa, mutta siis sitruuna ja lime ei ollut edes tunnistettavissa. Maistetaan nyt tätä oliiveöljyä. Tässä ei kyllä varmaan mitään järkeä, mä tiedän miltä nää normisti maistuu. Mä en tiedä onko tää niinku sellainen. Mutta tämähän ei muokkaa sitä suolaisuutta pois, niinku että... Kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit ja kerro mulle vaan sitten No niin! Kirjoittakaa vasta kommenttikenttään, että mitä pillereitä te haluatte, että mä syön ensi viikolla, että I'm up for anything.